Vähän jännittää. Eikä jännitä. Missä Roope oikein viipyy? Perkele! Rauhoitu nyt. Mä sanon hetken vielä jaksat. Sori. Mä oon vähän myöhässä. Missä oot oikein kupannut? Aikapuhelmussa oli pikkainen ryppy. Piti poiketa 1800-luvun puolella. Milla, olisiko sulla yhtään kahvia? Kofeiini on aina ikävä. Niinpä. Roope. No mitä? No mitähän me oltais ooteltu? Me ollaan muuten ooteltu. Ok. Katotaas. Aimo, joko sä oot valmis. Aimo, ala paita. Joo. Hyvä, että näyttää. Mitä saattaa sitten vähän kirkasta? Nyt sä oot sit taas ihan tavallinen aihe. Me voidaan pussata. No voitte te senkin tehdä. Mä jätän teidät rauhalla. Se suudelmassa maistettiin.
kauniiksi kasvettiin. Rakastavaisiksi on niin kyllästynyt, kun muilla on kivaa. Mulla on varmaan burnout.